Hotelli Korpilampi on nykyaikainen ja monipuolinen kokous- ja tapahtumahotelli upean luonnon keskellä vain puolen tunnin matkan päässä Helsingistä. Tarjoamme kaiken tarvittavan onnistuneen tilaisuuden järjestämiseen. Tervetuloa tutustumaan! Meillä on useita tasokkaasti varusteltuja kokoustiloja, joista suurimmat soveltuvat jopa 300 henkilön tilaisuuksiin. Korpilampi tunnetaan hyvästä ruuasta. Runsaat aamiaiset, herkulliset kokoustarjoilut ja upeat illalliset ovat oleellinen osa onnistunutta tilaisuutta, terassimme tarjoiluja unohtamatta. Voimme räätälöidä tapahtumaanne juuri halutunlaista ohjelmaa. Ympäröivä luonto tarjoaa mahtavat puitteet vaikkapa mobiilisuunnistukselle, jonka päätyttyä sauna rentouttaa mukavasti. Uintihetki taas tarjoaa virkistystä niin aamuun kuin iltaankin. Aktiivisen päivän jälkeen on mukavaa vetäytyä viihtyisään hotellihuoneeseen nauttimaan hyvistä yöunista. Aivan lähellämme on hiihtokeskus ja vesipuisto. Ota yhteyttä ja kysy lisää.